Missä se on? Vituiksi mä. Hyvää päivää. Huomenta. Huomenta. Tänään juomme karhuolutta. Miltäs maistaa, Mikko? Ja että Karhu Exportti on siis kyseessä. 5,4 volaa ja karhun täydellinen maku ja niin nimi sanoo täyttä olutta. Valmistettu siis Virossa. Ja Normelta maistuu kyllä. Ei tohon Mikon lausuntoon mitään täydennettävää. Siinä se tuli. Vahva maku, hyvin omalaatuinen, ainutlaatuinen. Tunnistaa karhuksi. Kyllä. Loistavaa tavaraa, Haista Mikko. joka valmistaa Suomessa. Tämä on virolaista. Tämä on suomalaista. Made in Estonia. Missä Mikko lukee? Exportti tarkoittaa, että se viedään ulos maasta ja tuodaan takas maahan. Tootia. Ei, valmistaja. Kato, luepa valmistaja. Tos vitu lavassa lukee, että Made in Estonia. Niin, lavaa, mutta olut on fucking Finlandista. Niin se on se vittu se on se vittu pahvi, joka on tehty Estoniassa. Mikäs järki siinä on? En mä tiedä. Pahvi on kalliimpaa Suomessa, niin se tehdään halpaa Estoniassa. Me varmaan tarvitaan toinen otto. Ei. Ai Otto Lonkero vai? Otto Lonkero. Joo. Mä en ennen kuin nyt pätemään mitään, niin... Häh?